on sick idiot. Mutta siitä ajatus, mitä on haluttu kertoa ja sanoa, tulee ihan hyvin läpi. Siinä alussa jopa niin kuin välähdyksenomaiset kuvat on vähän niin kuin turhankin lyhyitä. Mutta sitten kun siihen itse kerronnan rytmiin, mikä siinä tulee olemaan, niin päästään, niin sitten kaikki on hyvin ja se on hyvin ymmärrettävää se, että mistä tässä on kysymys, mitä halutaan kertoa. Ja erityisesti pidän jotenkin siitä lopun kävelystä, kun yksi jäänyt ihminen kävelee pois päin kamerasta ja kuulee pensaasta jotain uhkaavaa, mutta päättää silti jatkaa matkaa. Siinä on semmoista niinku, siinä on niinku aito oivallus jostain niinku sellaisesta niinku päättäväisyydestä ja lohdullisuudesta. Ja aidot oivallukset on aina niinku mahtavaa, kun niitä vähänkin löytää. Siinä alku oli ihan tehokas, se herätti niinku katsojan kiinnostuksen ja sitten siinä oli niinku musta se oli ihan kiitettävä asia, aina kunnianhimoinen yritys kertoo kuitenkin selkeästi niinku tarina kertoa ilman dialogia, niin se on aina niinku positiivinen yritys ja tässä se asia tuli ymmärretyksi, sikäli jos mä ymmärsin oikein, että niinku ystävyydestä mustasukkainen ihminen otti hengiltä ystävä mielessä kilpakosian kuvien kompositioita oli selkeästi mietitty, mutta musta sitten siellä etenkin siellä keskivaiheella ne, kun paljon kerrottiin näillä kuvilla, niin kuin kuvilla kuvista, niin ne palikat kävi pikkusen yksi totisiksi, että oli semmoinen olo, että siinä oli pitkä sekvenssi, että oli näitä kuvia kuvissa ja et kuva koko ei muuttunut, että oltiin aika lähikuvissa ja siinä niin kuin ja sitten mun piti katsoa tämä pari kertaa, että mä tästä olen puhunut jollekin muullekin ryhmälle, että kun on nuoria ihmisiä ja kun tehdään yhdessä ja itse näytellään ja tehdään asiat, niin helposti käy niin, että kun ollaan samaa sukupolvea, niin ollaan vähän saman, hiukset on samanpituisia ja värisiä ja ollaan vähän samanolosia, niin vaikka itselle niin kuin omat ystävät näyttää ihan niin kuin erilaisilta, mutta varmasti jos me keski-ikäiset naiset tekisimme elokuvan, missä meitä olisi 3 kappaletta, niin jonkun silmään me näytettäisiin alkuun ihan samalta. Niin mulla pikkusen, niin kuin, että tässä asiassa niin kuin puvustuksella ja maskeerauksella on mahdollista ja erilaisilla niin kuin, tämmöisillä visuaalisilla koodeilla on mahdollista sitten etenkin noin lyhyessä formaatissa, kun se pitäisi aika nopeasti saada selville, että kuka on kukakin, että kuka on ystävä ykkönen, ketkä on ne ystävykset ja kuka on tämä ulkopuolinen uhka. Niin et kun oli, kaikki oli niinku semmoisia vähän punertava tummatukkasia, niin joutui oikein ponnistelemaan, että kuka tässä nyt ketä uhkaa ja kuka on missäkin. Niin siihen vaan semmoisia niksejä, että jollakin on joku tunnistettava merkki, on se sitten punainen pipo tai on se sitten niin kuin letti otsalla tai joku, että on niin kuin valkoinen paita tai et niin kuin jotenkin erottaisi ne henkilöt, niin ei joutuisi turhaan ponnistelemaan sellaisen asian kanssa, joka tavallaan ton mittaisessa, ton tyyppisessä jutussa pitäisi olla niin kuin mennä ihan itsestään selväksi. Ja harmi kun ette ole täällä, olisi ollut hirveän kiinnostava kuulla, että mikä on ollut se teidän ajatus ja jutskata teidän kanssa siitä, että millä keinoin olisitte saanut sen kirkkaammin ja paremmin esille, mutta tuossa nyt siis, että tuommoista sitä ajattelua kannattaa käydä itsen kanssa joka kerta, kun jotain tekee, että mitä mä haluan kertoa, miten mä sen kerron ja mitä kuvia mä tarvitsen sen kertoakseni ja mitä välineitä mä tarvitsen sen kertoa, miten mä voin käyttää ääniä sen kertoakseni ja pyrkimys sellaiseen selkeyteen. Ja just tämä, mitä ollaan sanottu muillekin, että elokuvan kerronnan keinot on ääni ja kuva. Jos informaatio
tai haluttu tieto ei tule kuvasta tai äänestä läpi, niin se ei tule mistään muualtakaan läpi. Eli katsoja lukee kuvaa ja kuuntelee ääniä niin, että näistä minä saan sen informaation, mitä pitää tietää. Ja jos katsoja eksyy, niin se pitää palauttaa raiteille niillä keinoin, mitä elokuvassa on käytettävissä. Ei voi olettaa, että katsoja tietää jo etukäteen, että näillä on esimerkiksi huono suhde tai jotain vastaavaa. Ja sitten yksi juttu vielä, mitä pitää mainita, on tämä miljöyttäminen, että missä tämä niinku tapahtuu. Koska tuollaisessa storissa olisi hyvä tietää se, että ollaan esimerkiksi pikkukaupungissa, ollaan koulussa. Että tavallaan, että mikä on se maailma, missä eletään. Totta kai voi olettaa, että se on koulu, kun ollaan nuoria. Mutta että muutama kuva vaikka tyhjä koulun käytävä tai jonkun talon katolta, tuolla ne tytöt kävelee, uhkaa luova kuva jostain kauempaa, niin toisi tosi paljon niin kuin herkkua siihen ympärille.